Lähdetään kohti Pohjanmaata. Ja millä autolla? Rintri. Me se mie. Käydään Pekka ja Mikko ja Tommi hakemassa tosta Varkaudesta ja lähdetään ajelemaan sitten. Otahan Ovaskainen kamera käy. Onks tämä saatana päällä? Oo. Mitäs tässä muuten kuvailemme, kun oikeastaan ihtis? Vittu, tää on viimeisen päälle Mersu. Mercedes. Mannelavetta. Haissa musta asia. Jyväskylän suu. Missä tää Jyväskylästä ajetaan? Ja kai sinne pitäis sinne kauhean. Niin, mutta niin, onks sinne mitään? No, tää onks kukkaa kattonut tuota? Minä katoin tuulessa, mutta en minä ennen musta. Ihan tässä on matkustettu jo 5 minuuttia, niin kohta pitäis pysähtyä syömään. Kato, oho. Mitä on väsynyt Tampereen tietää? Onko tankkauspäivä? Aina tankkauspäivä. Myös mietin. Kyllä. Mä saat tosta rekaasta saat. Mitä pohjaa? Kyllä, sieltä kuorilta. Veini. Nyt on selvästi kyllä jotain tehty eilen illalla, että näyttää kunto kovalle. Mulla on kengän naula tällä reidessä. Okei. Kiristy sinne. Penisrengas vai? Tässä on Lapin mies. Oh. Saassa grammassa liikaa rasvaa. Mikolla on parempi solarium kuin Mika. Ei muuten äsken kuvannut. Eikö kuvannut? Nää, oli sama. Se on ihan hyvä. Tää meni sitten hyvin. Ei ne sitten. Väärin päin. Ne syö ketkä pystyy. Jos piirtää kelle on liituu. Kato, Mikon olokapiat on siinä. Limanuljaskko, mitä litukka? Limanu, saatana. Litukko. Mutta on jo toivon kautta. Ei se taistaa. Ruissipsejä. Fitnessä. Ette ottanut vaikka elovena karvuta. Se on liikkaa rasvaa. Ihan toneen näköinen on tuo reissu. Kosken korva puhuu. Ei tai on muuta se Henrikka oikeesti. Sillä on flanellipaita. Niin mitä ei Joonas? Niin että... Koiran ruuat on jaettu. Koska on aiemmin, niin on enemmän poltettua vaatittu, mutta niin jos pitää enemmän, niin on täyempi huono. Nyt on aika samaa paikkaa. Joo, sitten. Vähän maitto kuos siihen, niin olisi kyllä hyvä. Sipps. Rankkaa tää niin. Oh. Koko ajan saa tankkaa. Miltä Pekka tuntuu tää tankkaa? Ei oo tosi siu, mutta...
Syökää vaan läskit, syökää vaan. Ja syö mitkä pystyy. Katotaan sitten kisoissa. Jolla se ois tuolla peräällä kylmällä, kun se ois tänään syy. Jopa! Väkää FM. Mä syyn, että porukka. Miss? Huom. Laitetaan puolet kukosta, on viime yönä töissä. Mut Joonas nukku silti vähit. Ei oo ulkoa, se valvo. Mikä oli yövuoros? Töitä pitää tehdä. 150 matkaa perin ois. Kauppaa ja... Saunan lämpö. Tammeli, niin laittaa sauna jo lämpöämään. Lopuotan, tää on hankalin jetki siinä joutossa. Joonas joutuu A sanomaan heti kun mennään pihaan. Se selviää myöhemmin tämän. Aika ovelasti muutos, tuo tie jatkuu tuonne ja nyt puuttuu pienemmäs. Koko kesä ihan natuna. Joonas rampana, Mersu ratissa natuna. Mitäs nyt tapahtuu? Mitä? Missä vitussa on pahtu? Ei tule kestää syhjä tieto. Etti ei ohi. Missä sitä oikein ollaan? Aa! Mörkkis loppuu, saat. V-lokkaa ja Toni. Saattaa varjata tuon noossa tuon päivänsä, kun on nyt. Antaa tuon läskeä, mä tulen etupenkillä työntä tätä paskaa. Siinä on meidän muulissa. Mä ei ole enää yhtään varaa polttaa lihoja, niin on siihen vaan paikalla. Mitä ei jäljellä? Syö! Mitä sulla on siellä? Kanaa, riisiä. Sulla kanna ja riisi? Joo. No. Käytetty lusikka. Se on haarukka, saatana. Kalakkalla diettikö haarukka? Joo. No. Oli ihan tarkoittaa meidän. Miten sinä, Pekka, tykkäät tehdä nää kanaa? No, hyi. Ootko ryöpännyt? Tässä on pieno. Kerroilaisessa. Miksi tehdä muuta kuin voi ryöpät? No kun hyytele on tämä. Vittu on harmat. Miten se tuo, onks tuo askeettisuus niinku se... Sun juttus. Ollaanko sillä rasva parempi? Palaa. Sillä kun kiduttaa vai itse. Mitä helvetti nuo? On tämmösiä... Tykkäätkö niistä? En mie tykkä kasvusta. Papupat. Papupataa. Kahdasti aterioille. Jätkähän tuota kuin Ace Ventura, kun työnnät ne silleen niinku... Et sit tiedä, miten se tekee sinne elokuvassa. Miten se tekee? Mä oon mielestäni. Now it's a party. Now it's a party. Nyt laitetaan. Ei oo pitkää matkaa ennen. Heavyweight-sarja jatkaa kohta tankkausta. Jokohan se Antti antaa sen alakoukun vielä. Kohtahan myös enää. Auto on aina hit kohdalla. Mm-hmm. Perkele.
herrat tuli vähän hienommalla pirssillä. Ei vaan näy herroja. Mutta missä on herrat? Joo. Lännen pojat. Hyvää päivää! Tere tulemasta! Morjesta! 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 Tässäkö tää pänkköspatu on? Tässä, aivan. Ei oo fake taksi. Märkä leimakin. Mitä sä oot kiukutellu? Sillä saattaa haista vähän pikkasen niinku... Mitähän se on salireissun jälkeen saakin, niin tuonne hikiset kamat ne. Eiköhän Me vaan Tonin kanssa katellaan tankkieväitä. Muut homot saa katella ihan omia ruokia. Torttu kuulostaa aina hyvältä. Jäde. Ollaan mun sitten valmiina. Ihan kevyt on tää meidän yhden päivä. Hyvälle näyttää. Ei pojaa. Noinkohan tuli 5 000 tankkauksesta 10 000 tankkaus. Otahan mustoa kollu. Alma on salakuljettanut noissa pohkeissa jo, että Turusta Kaahajoelle asti salakuljettaa. Varmaan Koskenkorvaa tuolla pohkeissa. Pullot. Meneekö mulla? Freaky calls. Vanhimmat menee vähän paremmilla kuin lukupanilineillä. Tosi meillä on nuori kuski. Seniori osasta, mutta sen takia se onkin kuski. Sen takia se on kuski. Annapas Toni sieltä laukusta mun reiska. Eikä tietysti asialla sen tekemistä ole mitään sen kanssa, että se omistaa tämän, mutta... Tattista. Sano Salo Heikki. Näytäpäs Antto, miten ne toimii nää penkit sulle. Jaa. Tuosta ei ajurilasit päähän ja... Joo, joutuu säätää, kato kuski vähän. Siinä säätyy samalla apukuskikin. Joo, ei voi olla välttämättä. Saatana. Mä oon tänä ministeriosastolla, kun James ajaa ja... Ja sikaosastolla, eli takakontis on sitten yksi kaveri tajuttomaan. Se on paikka. Näitä jätkiä. Aerobiselle pitäisi lähteä, niin...
nyt ylös. Joo. Mikon kanssa aamupalaa hommia tuossa. Kisakumppanina mitä ton Mikolle kaurahiutaa. Lukko ohjelmassa 50. Kyllä se Mikko kärsii kyllä syy. Eikä se tuo haittu. Sehän noin 50, eikö se? On se. Se sama 50. Mikä on Tomin 50? Eikö se on 50 niin kuin äskenkin? Perhana. 51. No, laitetaan tuo. Taas mestaroitte ydinpommipuu. Vittu, Toni ei ole laittanut valmiiksi. Kiitos Toni. Ei mitään. Kaveria. On se saattaa kun tietillä aikansa on, niin näyttää nämä ämmäiset, että kasvas vaan pelkää. Vittu. Ja tästä vielä epäilevät, että en söisi. Että huvikseeko me näitä saatanaa rakentelen tänne. Pihvimaustetta, kajunmaustetta. Sit suolaa silleen, että silmät ei liiku. Siihen vähän vettä kylkkää. Ai ai ai. Seuraavaa katsotaan, kun valmistuu tuolla. Mitä? Bodaa. Niin, tiedän. Ihan sama. Joku on kerännytkin tätä pulloja. Vie vähän lattia. Paljon tietysti pojia. Onko kaikki kyydissä? Onko joku sen sinne taakse? Hyvä. Käännetäänkö sulle penkki siihen? Ei. Nyt tällä haisee kyllä paskakin kerran kaiken lisäksi. Vau! Tää on tällainen askartelukerho. Niin. Tää on laimisto. Apina paukuttaa pellejä. No niin, kuntokeskus maksimilla. Mitä Antti treenaa? Etureit. Selvä. Ei se laitteessa ole vika. Tuosta tuntuma homoilu.
Thank you.
Pistää most muscular. Sikkaan. Miten on treenit menny? Onko tullut jumppailtua? Ei, jumppali on tullut. Hullukan elämä. Niin, 2 viikkoa nyt taas treenaan. Tämän vuoden puolelle tullut 10 kunta reeniä. Silti kovemmassa kunnossa kuin suuri osa pakkislaisista.
se on saavutus se on sinänsä. No niin, ja rintahommi. Antaa mennä vaan. Vitonen pois sieltä ainakin. Yksi. Kaksi. Kolme. Kakkonen vielä. Sieltä vaan. Jes, jes. Paina nyt, Pekka. Vielä mennään. Sieltä vaan. Mennään, mennään. Anna mennä, Mikko, nyt. Ale, sale. Keskeen ei jätetä. Mitä helvettä, kun vittu muut reppii levyjä, saatana! Ei sieltä tule, kun en nosta millinkään yteen, vittu, niin uskokkaan, niin saatana koko ajan sinun ylöspäin. Ihan hyvin meni. Samalla omaa sarjaa. Yeah.
nyt ole hyvä. How is your house? On. Hyvä. Toni reinas jalat. Tää vähän ruokaostoksille. Tää on kyllä ihan vitu sairas tää Mikon puuro, ei voi muuta sanoa. Mikä? Tää sun puuro on kyllä ihan sairas. Editointi, mitä menossa? Mä tässä kävi Antonin kaveri tosta Atrian teurastamolta kylässä ja vähän marmori sisäfileitä sit iltapalaksi omin pikkukätöisin leikkaavin pojille pihvikkeen. Padat diaduller. Officioille on pullaa. Omena täytet pitkoa ja kaikkea tällaista hyvää. Mars! Juon myö kahvia. Myös hyvän tässä sunnuntaina pullaa. Tankata. Vai mitä? Mickey Mouse. Kori hengetä. Joo. Nyrki ja hellan välissä. Joo. Syvän myö purun. Tuohonkin voi sanoa, että ne on ketkä pystyy. Ei kaikista ole. Ei. Täällä on patatteja missä. Niin, tällainen hieno keksintö. Mikrohöyrystin. Oliko ne puolettava mikros? Sinne Joo. Tyrkätään vaan pataatit esimerkiksi sisälle ja se on 6 minuuttia mikrossa sitten. Niin ei tarvitse keitellä ja niin hyviä ravinteet.
jatkaa sieltä. Poikke. Tämä on Halmon. Baby money omalla, manka olalla, golat kovalla, hei bänit otalla. Mie ihan romahan, kun me kohataan, olalla, neti sus on kaikki kohdallaan. Sinsalla vimma ku taikuri, vedä hatusta aina jotain haikuli. Joko lähet munkaan uimaan tai sit ollaan vaan dämpöiden laituri. Halu deitin ku on juhannus, tässä sulle sopiva hannu. Ja voit kaataa meille sangriaa, sulla on joka tilaisuuteen sopivat kannut.